No meidän haasteenahan oli kerryttää niitä bonuksia mahdollisimman paljon ja hyödyntää etuja mahdollisimman monipuolisesti monessa paikassa. Joo, musta tuntuu, että meidän haaste eteni aika hyvin. Nopeasti on mennyt puoli vuotta, mutta myös ollaan hyvin onnistuttu kerryttää niitä bonuksia kumpikin, että on kierretty useampia paikkoja ja löydetty monia kohteita, missä sitä S2-korttia voidaan käyttää. Tämä on kyllä tosi kivan näköinen, tämä uudistettu hotelli. Joo, on kyllä tosi viihtyisää ja varmasti tulee kiva staycationi meille. Mun mielestä tässä haasteen aikana tuo S-mobiilin käyttö kyllä niin kuin kasvoi omalla kohdalla. Että sieltä se tuli kaivettua esille paljon useammin ja niin kuin tarkkailtua sitä, että paljonko niitä bonuksia sinne oikeasti sitten kertyy. Ja aina kun käy jossain Arinan paikassa, niin tuli kyllä katsottua sitten, että mitä tänne just olisi kuponkeja hyödynnettävän. Olen hyödyntänyt etuja tuolla lounaspaikoissa ja kahviloissa ja sitten nyt muun muassa Sokoksella oli -20% farkuista, niin kävin uudet farkut ostamassa syksyä varten. Joo, oli mukava mennä Sokokselle, kun oli ammattitaitoinen myyjä siinä auttamassa ja ties heti oikeata kokoa ehottaa. Ja ne olikin sitten suorilta hyvät farkut itselle ja oikein kokoiset, niin hyvää palvelua sain. No mun mielestä Arinan omistajaisen kannattaa olla, koska saa just keskitettyä niitä ja sitä kautta sitten bonusta ja sitten myös se, että pystyy hyödyntämään noita monipuolisia etuja, mitä on muun muassa sitten noiden tarjousten ja omistajapäivien ja muiden kautta. No ihan selkeästi toi keskittäminen jää tästä haasteesta käteen ja just se, että se S-mobiili tulee olemaan varmasti jokaisessa arkipäivässä mukana.